Ei tässä mitään jakoa oo. Ei, ne on ihan ei mitään jakoja oo. Ne on valoja. Atana hinttikyy. Idiootit. Onko vuoden ruki? Onko? Ei tiedä vielä. Ei tiedä vielä. Yesterday, all my troubles seem so far away. I said something wrong, now I long for yesterday. Ja hyvät setit. Aurinko paistaa ja pulvers nee. Monot on kireellä ja...